Suomessa kulutetaan koko ajan valtavasti sähköä. Sähkön tuottaminen kuluttaa luonnonvaroja, joten sen säästäminen on tärkeää. Monissa paikoissa sähköä kuitenkin pikemminkin tuhlataan kuin säästetään. Niin myös täällä Norsin ITK-luokassa, jossa tietokoneet ovat auki koko ajan, mutta niitä käytetään vain vähän. Miksi sulla on täällä näin paljon välineitä? No, tarvitaan. Tarvitaan näin paljon välineitä. Että täällä tehdään huoltotöitä, huoletaan tietokoneita. Onko sinulla antaa vinkkejä elektroniikan ympäristöystävälliseen käyttöön? No, ympäristöystävälliseen käyttöön semmoisia ohjeita voisi antaa, että semmoisia vähän virtaa kuluttavia laitteita hankkisi käyttöön. Ja sitten myöskin voisi kierrättää tämmöisiä vanhoja laitteita mahdollisesti johonkin uusiin käyttöön. Nykyään moni ihminen roskaa luontoa heittelemällä esimerkiksi karkkipapereita luontoon, vaikka roskiksella olisi noin 5-10 metriä. Kaikki lomakohteetkin täyttyvät roskista, kun kaikki heittelevät niitä. Jos kaikki maailmassa keräisivät luonnosta yhden roskan päivässä, niin ei kestäisi kovin kauan, että maailma olisi puhdistettu roskista. Joukkoliikenteen käyttö lomamatkoilla säästää luontoa, koska kun monet matkustavat joukkoliikennekulkuneuvoilla sen sijaan, että he matkustaisivat kaikki omilla autoilla, ilmaan tulee paljon vähemmän saasteita. Kuinka paljon ruokaa menee roskin päivässä? No se vähän vaihtelee. Joskus ei välttämättä mene ollenkaan, joskus sanotaan kuin joku 5-10 annosta. Miten kestävä kehitys toteutuu ruoanlaitossa? No mielestäni sillä tavalla, että ruokaa osattaisi tehdä juuri se oikea määrä ja että sitä mahdollisimman vähän menisi sitten sinne roskikseen biojätteeseen. Kun otat ruokaa, ota vähän vähemmän ja sitten tarvittaessa voit ottaa lisää. Muistan kierrättää kotona, koska olen oppinut sen koulussa. Useimmat jättävät vaihtaa valot. Kustaan itse sulkea valot. Ja myös hanan, sillä moni muu ihminen ei saa edes niin paljon vettä. Ajatteletko ihmiset sinun mielestä ekologisesti? No kyllä kai se vähän pakko on, kun meillä on vain tämä yksi avaruusalus, jonka pitäisi riittää tälle koko 7 miljardille ihmiselle. Tietenkin aina huomaa sellaisia ihmisiä, jotka elää vähän kuin sikalassa. Eli tuntuu aika kummalliselta, että jotkut ihmiset sitten pitää huolen siitä, että heistä jää jonkunlainen typerän näköinen jälki. Kukaan ei halua kahlata roskissa. Mutta jostain kumman syystä jotkusten kuitenkin niitä heittelee. Ovatko ihmiset nykyään ekologisempia kuin ennen? No kyllä maailma on muuttunut, että silloin kun minä teidän kokoisena polvihousuja kulutin, niin ei tällaisiin asioihin kiinnitetty läheskään siinä määrin huomiota. Tilanne on pahentunut ja nyt se täytyy ottaa huomioon. Lenkkeily ei saastuta luontoa, joten se on kannattavampaa kuin autolla liikkuminen. Lenkkeily parantaa kuntoa, eikä siihen tarvita muuta kuin lenkkarit. Mitä on hyötyliikunta? No hyötyliikunta on kaikkea semmoista, mitä ihminen niin kuin luonnollisesti tekee ilman, että se lähtee liikkumaan. Ei kun mennään issillä. No, okay. Ei kun mennään sittenkin portaille. Tuutte kerrostaloon, niin te ette nousekaan hissillä, vaan te kävelette ne portaat. Ja jos lähdette kauppaan, niin te menette pyörällä tai kävelle, ettekä ota autoa. Eli te, sen jutun, mitä te olette tekemässä, niin te hyödynnätte siinä myös sen liikunnan. Nykyaikana aika paljon ihmiset myös istuu tietokoneiden ääressä. Osa liikkuu tarpeeksi ja osa aivan liian vähän. Moni maailman lapsissa ei pääse mieluisen harrastuksensa pariin niiden kalliiden hintojen takia. Olisi hyvä, jos varusteita saisi lainaan, ettei tarvitsisi ostaa omia.